Tervetuloa seuraamaan seuraava paneelikeskustelua. Tämän aiheena on kirjallisuus, joka on kirjallisen kulttuurin vanha keskeisalue ja sopii siksikin erittäin hyvin kirjaston juhlaseminaariin. Hiukan tarkemmin on rajattu kirjallisuutta tutkimassa tämän paneelin nimeksi, mutta emme ole rajanneet oikeastaan sitä, että minkälaista kirjallisuudesta on kysymys. Nimittäin kirjallisuuttahan on hyvin monta lajia. Joka tapauksessa kyse on myös 3 sukupolven kokemuksista, slavikasta, ja niistä tässä nyt sitten lähemmin keskustelemme. Keskustelijoina ovat tässä vieressäni Natalia Bashmakov, Itä-Suomen yliopiston venäjän kielen ja kulttuurin professori emerita. Hänen alansa ovat kirjallisuuden ja kulttuurin tutkimus, kuvan ja sanan vuorovaikutus venäläisessä avantgardessa, Suomen venäläisten muistitieto sotien välisenä aikana sekä paikallistekstit jälkineuvostoliittolaisessa aluetutkimuksessa. Seuraavana keskellä on Tomi Huttunen, Helsingin yliopiston venäläisen kirjallisuuden ja kulttuurin professori. Hiljattain, eli tarkemmin sanoen viime keväänä, ilmestyi kirja Henkinen muuri, suomalais-venäläiset kirjallisuussuhteet 1800-1930. Tämä ehkä on edelleen Tomin mielessä päällimmäisenä, yhtenä ainakin niistä, ja sellainen lukukokemus, jota voi suositella kaikilla täällä läsnä oleville. Se liittyy slavikaan myös erityisesti siksi, että vaikka sen on julkaissut Suomalaisen kirjallisuuden seura, niin sen syntyhistoria on nimenomaan slavikassa, ja se on kirjoitettu täällä suureksi osaksi. Ja sitten reunimmaisena on Sofia Shulgin, maisteri, väitöskirjatutkija, joka on myös slavistipiirin hallituksen jäsen. Hänen kiinnostuksen kohteena ovat erityisesti hopeakauden modernismi, joka kuulostaa hyvin tämmöiseltä erilaisten mineraalien kautta kirjallisuutta arvottavalta. Se on erityisen jännittävä, mutta sitten on muuta jännittävää: ukrainalaiset naisprosaistit ja venäläiset emigrantit 1917-1945. Yleisemmin Sofian kiinnostuksen kohteena ovat myös kulttuurivälittäjyys ja kirjalliset kontaktit sekä reseptio sotien välisenä aikana ja jälkeisenä aikana, myös Suomen venäläisyyden monivaiheinen historia. Kun kyse on tällaista eräänlaista kronologisesta ekskursiosta myös slavikaan, johon meillä on tässä nyt hyvä tilaisuus, niin aloitetaan ihan siitä, milloin astuitte ensimmäisen kerran slavikaan ja millainen slavika silloin oli. Natalia Bashmakov, ole hyvä. Kiitän mahdollisuudesta saada käyttää puheenvuoron. Tulin Helsingin yliopistoon vuonna 1960. Rehtorina oli Edvin Linkomies. Professorit olivat sotaveteraaneja. Meitä herroiteltiin ja neiditeltiin ja oli hyvin vastavuoroista tämä kunnioitus. Ja sanoisin, että tunnelma kaikissa miljöissä yliopistolla, myöskin yliopiston kirjastossa, joka tämä talo silloin oli sublime, eli hyvin ylevä. Ja 60-luku, jolloin aloitin vuonna 1963 graduni materiaalin keräyksen, se oli se hetki, jolloin tutustuin slavikaan. Ja muistutan vielä kuulijakuntaa siitä, että elettiin manuaalista aikaa. Kaikki oli kynän, paperin, korttien ja tällaisten varassa, niin että kun aloin kerätä materiaalia aiheeseen, josta en todella tiennyt mitään, niin hyvin suuressa kiitollisuuden velassa olen kirjaston hoitajille. Yleisradiossa on sellainen ohjelma kuin Kiveen hakatut. Ja haluaisin nostaa esille sen ajan kirjastonhoitajat, joita enää ei ole. Tohtori Maria Viidnes, joka oli erityisen avulias. Sitten Dagmar Kiparski,
Elisabeth Tokoi, Jarmo Suonsyrjä, josta myöhemmin tuli kokoelmien johtaja. He olivat äärimmäisen tärkeitä. Tärkeitä ovat tänä päivänä tietysti kaikki kirjaston hoitajat, mutta siihen aikaan, kun olimme kortiston varassa, niin kuin Simon Dixon sanoi, tämä oli kortistosali. Ja minun aiheeni, josta vielä en ole sanonut mitään, oli aika sattumanvarainen siihen nähden, että kävin valtion oppikoulua Töölössä ja sattumalta meillä oli erittäin laaja taidehistorian kurssi, edistyksellinen taidehistorian opettaja. Meille 13-14-vuotiaina jo näytettiin Guggenheimin Dia-kokoelma, kaikki moderni taide, ja mulla taidehistorian vihossa on nytkin Paul Kleen, Gertrude Steinin, Malevicin, siis 13-vuotiaana mun kirjoittamiani noin aforismeja, mutta taiteen määrittelyjä. Eli täältä tuli niin kuin se kipinä kuvataiteisiin. Ja sitten meillä oli myöskin hyvin edistyksellinen oppikoulun suomen kielen opettaja, joka analysoi ihan niin kuin aikuisille ihmisille Eeva-Liisa Manneria ja monia muita suomalaisia modernisteja. Eli nämä kaksi kohtasivat jo niin kuin minussa ennen yliopistoon tuloa. Ja kun nopeasti suoritin alta pois kandidaatin tutkinnon, niin 63 olin tavallaan venäläinen futurismi Suomessa, oli se aihe, jonka mä olin saanut päähäni. Ja siihen aikaan oli kyllä niin, että venäläistä futurismia ei ollut kunnolla vielä tutkittu. Venäläisen futurismin historia oli vasta 5 vuoden päässä tulevaisuudessa. Kun myöhemmin haastattelin sen kirjoittajaa, professori Vladimir Markovia Berkeleyn yliopistosta, niin hän sanoi, että kun Hruštšovin suojasään aikana Yhdysvaltojen ja Neuvostoliiton väliset suhteet lämpenivät, niin he saivat mikrofilmeinä nämä kaikki arvoteokset, jotka täällä on rautakaapissa, ja joita muun muassa Jarmo Suonsyrjä kiikutti sieltä kellarista ystävällisesti. Ja niin kuin Simon Dixon sanoi, niin siis kirjoista voi nähdä ja saada semmoisia assosiatiivisia kytkentöjä, että mitä seuraavaksi, ai tuolla on tuommoista vielä. Mutta mulla oli semmoinen tunne, että oli palapeli, jonka mä olin pudottanut lattialle, ja mulla ei ollut mallia. Et se oli se hirveä vaikeus, ja todella siis kirjaston hoitajat, jotka myötäelivät kerta kaikkiaan mun kanssa ja toivat mulle kaikkea, mitä ikinä ehkä olet kiinnostunut tästä, ja sopisiko tämä tänne näin? Kiitos. Tämä palanpelin kokoaminen varmaan jatkuu edelleen. Joo. Mennään eteenpäin seuraavaan vaiheeseen. Tomi Huttunen, hiukan myöhemmin astunut ensimmäisen kerran Slavikaan. Oliko palapeli hahmottumassa? Millainen sinun palapelisi oli? Kiitos paljon. Siis todella suuri ilo olla mukana tässä keskustelussa, sikälikin tuolta venäjän kielen ja kirjallisuuden opintosuunnasta tulen ja opintosuuntamme historia ja Slavikan historia kulkevat nämä vuosisadat niin hienosti käsi kädessä, ja on hienoa jatkaa tätä yhteistyötä näinä päivinä. Minä tulin Slavikaan vimmatusti vaadin saada tulla Slavikaan 90-luvun alussa, kun opintoni aloitin, vaikka opettajat antoivat eksplisiittisesti minun ymmärtää, että minulla ei ole asiaa vielä Slavikaan. Minun täytyy pysyä vielä Portaanian Slavikassa, ja siellä ollessa Helsingin yliopiston kirjastossa venäjän kielen ja kirjallisuuden opiskelijoille, koska sitten vasta tutkielman tekovaiheessa on aiheellista mennä Slavikaan. Se on tutkijakirjasto eikä mikään opiskelijakirjasto. Mutta niinpä aloitin tutkielman teon mielessäni jo toisena opintovuonna, jotta pääsisin Slavikaan. Ja sinne sitten halusin kovasti kotiutua. Siitä lähtien ikään kuin Slavikassa käyminen oli minulle alusta lähtien, se oli
oppimisympäristö. Aivan kuten Liisa tuossa aikaisemmassa keskustelussa sanoi, niin Slavikassa oli työpöytiä, joissa vieressä istuu legendoja, ja se oli tietysti aina kohottavaa lukea siellä omia rapustuksiaan ja hyllyiltä löytyviä kirjoja. Tämä kaikki tapahtui Neitsyt-polulla silloin 90-luvun alussa. Neitsyt-poluilla siellä on käydä Slavikassa ja istuin ja esitin tutkivaa opiskelijaa pöydän ääressä, kunnes yhtäkkiä erään pöydän äärestä nousee pystyyn vaikuttavan näköinen mieshenkilö ja sanoo kovaan äänen, no niin. Tämän jälkeen eri puolilta lukusalia nousee pystyyn muita henkilöitä, nimenomaan ilmeisesti näitä legendoja, joista minulla vielä ei ollut kovin vankkaa käsitystä, ja lähtivät tämän ensimmäisen jäljessä, seurasivat tätä. Ymmärsin, että tässä on jonkin sortin rituaali, jota Slavikassa harjoitetaan. Kyseessä oli Venäjän historian legendaarinen tutkija Richard Steitz, joka tapasi pitää Slavikassa omaa hoviaan ja teki omaa tutkimustaan ja vei Slavikan tutkijat mukanaan lounastamaan Seahorse-ravintolaan, josta noina vuosina tuli sitten kaikille Venäjän historia, Venäjän kielen, Venäjän kirjallisuuden ja kulttuurin tutkijoille legendaarinen paikka. Tänään aiemmin esiintynyt Simon Dixon on kuulunut tähän samaan Seahorsen porukkaan. Monta täysin tieteenalan ulkopuolista asiaa opin varsin nopeassa ajassa tuolla Slavikassa. Samanaikaisesti sitten aloin oppia myöskin kirjaston käytäntöjä ja itse tutkimukseen liittyviä asioita. Siitä tuli vuosien varrella kaikkein tärkein oppimisympäristö, johon totta kai sitten omat opettajani, emeritusprofessori paikalla Pekka Pesonen, emerita Liisa Bykling on paikalla, Ben Hellman, Peter Torp johdattivat sitten laitokselta käsin näiden tietoaineistojen äärelle ja Slavikassa konkreettisesti niihin saattoi kohdata. Saatoin aina laitokselta tehdä Neitsyt-polulle matkaa esimerkiksi nykyään Oxfordin yliopiston venäläisen kirjallisuuden professori Andrei Zorinin kanssa. Saatoin tehdä matkaa Yhdysvalloista Helsinkiin tuolloin kotiutuneen Arkadi Pliumbaumin kanssa. Saatoin tupakoida, kuten tuolloin vielä ikävänä harrastuksena niin oli aina väliajalla Gennadi Abadninin kanssa, joka opetti minulle miljoona asiaa noilla tupakkatauvoilla. Ja alkoi näyttää siltä, että Slavika hunajana houkutteli 90-luvulla Pietarista läjäpäin huippututkijoita Helsinkiin, ja he tulivat tänne tekemään väitöskirjatutkimustaan. Ja sitä kautta auttoivat sitten meitä suomalaisten kollegoiden kanssa. Sanna Turomaa on tällä paikalla, Tampereen yliopiston venäjän kielen ja kulttuurin professori. Maija Könönen kuului tähän samaan koulukuntaan. Kirsti Ekonen, Jussi Heinonen, Heli Jormanainen ja niin edelleen. 90-luvulla meitä rakentui sitten todella iso, hieno koulukunta, joka osallisuudesta todella ylpeä tänä päivänä saatan olla. Slavika oli se keskusteluympäristö, jossa me tapasimme, ja se oli se oppimisympäristö, jonka sitten myöhemmin asetin tehtäväksi, että välitän omille opiskelijoille. Ja niin on myös käynyt. Sofia Shulgin on yksi monista opiskelijoistasi. Sofia, olette digitaaliajan kirjaston käyttäjä, ei manuaalista kortistoa. Milloin tulit ensimmäisen kerran Slavikaan ja millainen se siinä vaiheessa oli? Joo, eli tosiaan kiitos tosiaan kaikille suuresta kunniasta, että saan osallistua tänne. Tämä on todella suuri kunnia ja Slavika on toinen kotini, niin kuin monella muillakin varmasti tässä on. Ja tosiaan tulin Slavikaan ensimmäisen kerran vuonna 2004, mutta sitten pari vuotta myöhemmin, 2011, kun aloitin opinnot Helsingin yliopistossa, niin tosiaan tulin tänne. Ja jo ensimmäisillä hetkillä tiesin, että olen tullut kotiin. Ja
tosiaan kun Slavikan puolelle kävelin, niin siellä oli tosiaan, niin kuin Tomi äsken sanoi, niin äärimmäisen ihana tunnelma. Ja kohtasin monia ystäviä siellä ja sain paljon vinkkejä niin kuin tulevilta opettajiltani myös hyvin alkuvaiheessa uraani. Ja, mutta on tosiaan siis kiinnostavaa huomata tosiaan se, että vaikka olen digitaaliajan niin kuin henkilö tietyllä lailla, niin mä kyllä henkilökohtaisesti itse myös pidän siitä, että saan olla käsikirjoitusarkistossa papereiden ja alkuperäisdokumenttien kanssa tekemässä töitä. Että se on se minun preferenssini olla arkistopuolella. Että Slavikan kokoelmat kautta linjan ovat äärimmäisen monipuoliset omilla intresseilläni. Vastasiko Slavika odotuksia? Ylitse, ehdottomasti ylitse. Tässä vaiheessa esittäydyn myös itse. Minun nimeni on Riho Grünthal ja olen Itämeren suomalaisten kielten professori Helsingin yliopistossa. En ole siis slavisti, mutta tämä Slavika-kirjasto tuli minulle myös varhain jo käsitteenä tutuksi. Olen enemmän sitten suomalaisuuklaisia kieliä opiskellut ja niihin liittyvää kirjallisuutta tarvinnut. Mutta tässä alkupuheenvuoroissa kävi ilmi oikeastaan Slavikan sosiaalistava tehtävä. Puhumme kirjastosta ja puhumme kuitenkin ihmisten kohtaamispaikasta. Voisi ajatella, että tullaan hakemaan tiettyä kirjaa, tiettyä tietoa, vastausta johonkin kysymykseen, mutta te lähditte tästä sosiaalistavasta puolesta liikkeelle, ainakin Natalia ja Tomi, mutta Sofia oli ehkä enemmän jo tiedon kannoilla tässä näin. Mitä tässä tapahtui välillä? Kuka määräsi sinut Slavikaan vai oliko se niin kuin vaisto? No siis vaisto lähinnä, että tosiaan siis kyllä, jos nyt opettajista ja mentoreista puhutaan, niin tosiaan Kirsti Ekonen vihjasi minulle, että käypäs katsomassa muutama aineisto ja sitten minä tosiaan sitten löysin emigrantit myös osittain Kirstin vinkkien kautta. Näin. No, teistä on kaikista tullut uskollisia Slavikan ystäviä ja käyttäviä, ja siihen liittyy tietenkin paljon muutakin kuin sosiaalinen puoli. Puhutaan kokoelmista tällä tavalla. Millä tavalla kokoelmat alkoivat aueta? Natalia sanoi tuossa äsken, että taidehistoriaa myöten oikeastaan koko kulttuurikäsitys ilmeisesti tuli sillä tavalla, mutta Slavikassa on tietenkin se perusominaisuus, että se on venäläisen kirjallisuuden ympärille rakentunut kokoelma. Millä tavalla kokoelma alkoi sitten ohjata toimintaa? Tehdäänkö taas niin, että jos Natalia ensin vastaat ja sitten Tomi jatkaa? Joo, siis mä todella keskityin 60-luvun alusta lähtien modernistisiin pienpainotteisiin, jotka myöhemmin katalogisoitiin. Ja mä muistan, että Jarmo Suonsyrjä näytti Neitsyt-polulla jo katalogia, liechtensteinilaista katalogia, joissa nämä pienpainotteet olivat niin kuin postimerkit mielettömän hintaisia. Silloin kun minä täällä Etelä-salissa niitä luin, ne oli mun pöydällä Olga Rosonovan ja monien muiden käsin tekemiä ainutkertaisia kappaleita, että siis tämä on ollut niin tärkeässä osassa tämä sublimin käsite, että kun koskettaa tämmöistä melkein pyhää esinettä, se oli todella mieletöntä, että mä tunsin olevani hyvin etuoikeutettu, että Suomessa sain käsitellä näitä uniikkikappaleita silloin, kun Neuvostoliitto oli vielä kiinni, kun yhdysvaltalaiset kollegat saivat tutustua mikrofilmien kautta tällaisiin esineisiin. Tästä on mielekästä jatkaa tietysti siltä pohjalta, että sitten tämä ikään kuin nämä Natalian löydöt, aikanaan kirjassa tehdyt löydöt, niin olemme pyrkineet ylläpitämään ja turvaamaan tätä
traditiota sitten myöhemmässä tutkimushankkeessa itse syntyinen venäläinen avantgarde, jonka keskeinen osa nämä harvinaisuuksien kokoelma Slavikassa oli, ja Irma Reijosen kanssa yhteistyössä silloin sitten huolehdimme siitä, että ne digitoitiin ne aineistot, ja tätä nykyään ne on sitten siinä mielessä turvassa, että opiskelijat saavat niitä ruudulla hipelöidä ilman, että ne kärsivät tästä käsittelystä lainkaan. Opiskelijat vai kirjat? Kumpikaan. Kyllä, ja tämä on yksi tärkeä osa, jossa Slavika kytkeytyy sitten tähän ikään kuin tavallaan nykytutkimuksen kytkeytymiseen siihen traditioon. Että kaikilla tavoilla pyrimme ikään kuin Slavikan aineistojen puitteissa sitten myöskin jatkamaan niitä aiemmin alettuja traditioita. Ei sekään, että nyt on suomalais-venäläiset kirjallisuussuhteet 1800-luvun alusta 30-luvulle kartoitettu, niin ole syntynyt sen hankkeen puitteissa missään tapauksessa, vaan sillä on pitkä perinne sitten venäjän kielen ja kirjallisuuden opintosuunnassa, jota kuinkin kaikki alalla olleet tutkijat ovat kosketelleet sitten tätä aihepiiriä ja julkaisseet siihen liittyen tutkimuksia aiemmin. Mutta kuten sanoin, niin tuossa aikaisemmin meillä tosiaankin 90-luvun puolivälissä niin rakentui koulukunta nimenomaan Natalia Bashmakovin ja Pekka Pesosen ympärille, heidän oppilaistaan, erittäin laaja koulukunta, joka keskittyi nimenomaan modernismin, aikakauden kirjallisuuden ja postmodernismin kirjallisuuden tutkimukseen. Ja tämä nimenomaan sitten hyvin keskeisesti määrittää sitä, mitä aineistoja me olimme tutkimassa Slavikassa, mitä löytöjä pyrimme siellä tekemään. Hyvin pitkälti aineisto oli usein marginaalista, unohdettua tai sitten 90-luvun alussa nimenomaan esiin tullutta ja ensi kertaa julkaistua kaunokirjallista materiaalia, jota silloin 90-luvulla tutkittiin. Itsellenikin oli pakkomielle löytää sellainen aihe, josta ohjaajat eivät varmasti tietäisi mitään, eli rupesin tutkimaan sitten marginaalista imaginistirunoilija Anatoli Marienkovia ja omistin sille pari vuosikymmentä sille tutkimukselle. Mutta sen jälkeen kun Slavika tuli tänne Kansalliskirjaston tiloihin, tästä tuli nimenomaan minulle omien opiskelijoiden oppimisympäristö. Ja siinä avainroolissa oli vanha periodika ja avoimesti saatavilla olevat käsittämättömän arvokkaat aineistot, jotka totta kai Venäjän opiskelijalle on aivan poikkeuksellinen aarea, että pääsee originaalia hipelöimään kesken opiskelupäivän. Ja jokaisella luennolla tätäkin nykyään sanon, että heti kun täältä vapaudutte, niin menkää sinne ja pidelkää niitä käsissänne ja lukekaa, ottakaa Turgenevin ensipainos ja Kancharovin ensipainos niin kauan, kun ne antavat teidän niitä katsoa. Kokoelmat ovat olleet yliaikaisia ja ylisukupolvisia. Ja siinä vaiheessa, Sofia, kun sinä tulit kokoelmien pariin, niin niitä oli koluttu jo. Tämä 90-luvun sukupolvi oli ollut oikein tehokas ja löytänyt sieltä avantgarden eri suuntauksia käyttöönsä kanssa. Minkälainen se kokoelma oli, joka sulle aukesi? No voi sanoa, että tavallaan tämä kokoelma oli tavallaan se, mihin Tomi niin tavallaan viittasi äsken. Eli tosiaan mä oon itsekin kanssa käyttänyt aika paljon just näitä venäläisen modernismin materiaaleja itsekin ja tosi paljon. Ja kuten tosiaan äsken mainitsin, niin tosiaan venäläisen emigraatioon liittyvät materiaalit löytyvät ensipainokset monilta eri runoilijoilta. Täältä löytyy arkistosta. Mutta täältä löytyy myös ihan äärettömän paljon niin kuin latvialaista ja liettualaista venäjäksi kirjoitettua, siis ennen sotia ja sotien jälkeen kirjoitettua niin kuin tuotantoa, joka on erittäin kiinnostava aineisto ja josta ei ole käsittääkseni hirveästi tutkimusta vielä tehty. Että toisin sanoen koko ajan uutta aineistoa löytyy, kyse on vain siitä, että millaisen näkökulman ja rajauksen tekee. Venäläinen modernismi ja avantgarde oli kirjallisuuden uudistumisen ja kirjallisuuden lajien murroksen eturintamassa.
1900-luvun alkuvuosikymmeninä jo, ja se ehkä on yksi syy siihen, miksi nämä kokoelmat on sitten myös osoittautuneet niin arvokkaiksi. Sofia, mä jatkaisin vielä, tullaan sitä suuntaan nyt takaisin, niin sulle vielä täydentävä kysymys tähän liittyen, että koetko olevasi tavallaan tämän saman tutkimusperinteen jatkaja? Lyriikka on kuitenkin nyt sitten se, mihinkä tämä laajemmin kaikki kytkeytyy ja erilaiset lajit siinä. No, haluan sanoa nöyrästi, että toivoisin jossain vaiheessa olevani tämän tutkimusperinteen jatkaja. Mutta se on kuitenkin väitöskirjatutkija jo, että Tomiahan oli kielletty vartavasti. En toistaiseksi ole, että sen takia sanoin, että toivoisin tulevaisuudessa olevani. Mutta olet ainakin kirjallisuuden kokemusasiantuntija erittäin monipuolisesti jo. No, mennään eteenpäin Tomiin sitten kanssa. Tästä avantgardesta ehkä hiukan lisää vielä, koska se kun valmisteltiin hiukan tätä paneelia tapaamalla etukäteen kanssa, niin en ollut oikeastaan itse ymmärtänyt, että se on niin vahva. Olin toki tiennyt, että avantgarde on olemassa ja se on näkyvä osa, johon aina palataan futurismeineen ja sitten formalismeineen myös vähän eri suunnista. Mutta sitten viittaat itse mielelläsi Turgeneviin ja Gončaroviin. Niin kuinka sitten merkittäväksi tavallaan tämä kirjallisuudessa tapahtuva murros oli esimerkiksi tutkimuksen kannalta. Viittasit tuohon 1990-luvun tilanteeseen, jossa pietarilaiset tutkijat tulivat tänne pitkänä jonona käyttämään kokoelmia. Että kuinka ehtymätön runsauden sarvi se on sitten ollut? Se on aika loputon aineisto todellisuudessa 90-luvulla, kun opintoni aloitin ja sitten 90-luvun jälkipuoliskolla tutkimuksen, niin se on nimenomaan hyvin fragmentaarinen kenttä pirstalaista kirjallisuutta, jonka kanssa sitten oltiin tekemisissä. Jatkuvasti tulee uusia julkaisuja 90-luvun edetessä ja avantgarde alkaa tietysti venäläisen kulttuurin näkökulmassa saavuttaa erityistä asemaa ja tutkimukset, nimenomaan venäläinen tutkimus siihen kohdistuen lisääntyy kaiken aikaa ja avantgardea suorastaan aletaan kanonisoida niin, että näitä erittäin kokeellisia kirjailijoita, hyvinkin hävyttömiä kirjallisia ryhmittymiä, joita aikalaisetkin kuvailivat milloin pornografiaksi, milloin muuten vaan säädyttömiksi teksteiksi, niin saavuttavat erityistä yhteiskunnallista asemaa, joka asettaa totta kai myöskin aivan uudenlaisia haasteita tutkimukselle, kun pohditaan sitä, että kysymyksessä ei ole tämän päivän näkökulmasta millään tavalla yksiselitteisesti marginaalinen ilmiö. Päinvastoin se saattoi saada hyvinkin korkean arvostuksen sitten 2000-luvun kulttuurissa, jolloin tämä ikään kuin uusien painosten ottaminen oli erittäin aktiivista. Ja se ikään kuin marginaalista nousukulttuuri ja kirjallisuus on yhtäkkiä erittäin arvonsa tuntevaa tai erittäin korkean arvostuksen saavaa nimenomaan tässä sitten meidän aikamme kulttuurissa. Natalialle sitten jatkokysymys tähän liittyen, mutta ajallisesti hiukan taaksepäin kuitenkin sinun käsiesi kautta ja Pekka Pesonen, joka tässä myös mainittiin, niin te olette olleet niitä, jotka ovat sitten niin kuin omilla havainnoillaan ja omilla avauksillaan raottaneet hiukan tätä esirippua. Jos tullaan siihen 1960-luvun ja vähän 70-luvunkin ilmapiiriin, niin silloin oli paljon poliittisesti arkoja aiheita, oli samizdat-kirjallisuus, tällainen ikään kuin tiskin alla kulkeva kulttuurikäsitys, ja oli runsaasti tietenkin suoraan kiellettyjä nimiä kanssa kulttuurikentässä. Miltä tuntui silloin käsitellä tällaista aineistoa ja miettiä, että mihin se sitten suuntautuisi tällä kentässä? Joo, kiitos. Tämä on hyvin todella ajankohtainen kysymys, kun suhteuttaa sitä siihen aikaan, 70-lukuun. Itse asiassa
mulla oli onni, että mä olin saanut jo Neuvostoliitossa verkoston ihmisiä, joiden kautta ikään kuin ketjuna ihmiseltä ihmiselle sain tietooni tutkijoita, jotka olivat tutkineet kaiken sen kielletyn sosialistisen realismin valtavirran ajan kirjallisuutta. Ja täytyy sanoa, että se tutkimus, joka 70-80, varsinkin perestroikan aikana, silleen niin kuin pulpahti pinnalle kokonaan, niin se oli hyvin apologeettista. Se oli puolustuksellista. Meidän piti puolustaa näitä ihmisiä. Eikä vain meidän, vaan siis venäläisten tutkijoiden. Se oli yleistä valtavirtaa silloin. Ja kun mä täällä olen sanonut tästä slaavilaisesta kirjastosta, miten avuliaita olivat kaikki kirjastonhoitajat, niin mä en voi sanoa samaa Neuvostoliiton kirjastonhoitajista. Kaikki kunnia heille, he olivat osaavia, mutta he olivat tietyn disipliinin alaisia. Ja siellä taas muodostui se salainen verkosto tutkijoita, jotka antoivat mun käyttööni valokopioita ja omaa materiaalia ja neuvoivat, miten tästä eteenpäin ja niin edelleen. En tiedä, onko Pekalla sama kokemus ollut, mutta Pekka tuolla nyökyttää kuitenkin. Joo, uskon, että näin on. Että se oli, niin kuin venäläiset tutkijat on sanonut, katakombiaikaa, että me tiesimme, kuka mitä niin kuin tietää ja mitä kytköksiä on minne. Ja kenelle kannattaa soittaa, joka on jo professorina. Että on professoreita, jotka hyväksyisivät tämän aiheen. Ja Tomi, oli hyvä. Joo, tähän ikään kuin Natalian kuvaukseen jatkona mun mielestä yksi merkittävä aspekti, jota en aina ole ihan osannut itselleni ikään muotoilla, on se, jos ajatellaan sitä venäläisten tutkijoiden koulukuntaa, joka sitten täällä meritoitui, niin heille työskentely Slavikassa on nimenomaan kansainvälistymisen tie. Se ikään kuin päästään näiden kansainvälisten aineistojen kanssa tekemisiin, ja sitä kautta heidän pätevöitymisensä täällä on mun mielestä erityistä. Kun ajatellaan sitten, verrataan mitä venäläisissä yliopistoissa tehty alamme tutkimus samanaikaisesti tuottaa, ja niiden ikään kuin kirjastoaineistojen puitteissa, jotka ovat ihan eri tavalla kirjastot varusteltuja kuin sitten meidän kansalliskirjastomme, mukaan lukien sitten sen kaikki kansainväliset yhteydet totta kai. Ja tämä on ollut mun mielestä merkittävää siinä mielessä, miten Suomessa tehty venäläinen filologia on sitten omalta osaltaan pätevöittänyt melkoisen joukon alan tutkijoita, jotka tätä nykyään sitten ovat siroteltuina eri puolille maailmaa. Paljonko se liittyy tähän avantgarden omaan lajikohtaiseen ominaisuuteen, että se on syntynyt hyvin vahvassa murrosvaiheessa. Se, mitä avantgarden ensimmäisiä niin kuin edustajia, mikä kaikki heihin liittyy Venäjän vallankumouksesta alkaen ensimmäiset neuvostovuodet myös, jääkö se tämän lajin perinnöksi tavallaan? Johtuuko kiinnostus tähän lajiin vai millä tavalla se säilyy vuosikymmenten yli se jatkuvan murrosajan relevanttius? Joo, siis se apologeettisuus oli niin kuin se semmoinen aalto, joka työnsi sen, mutta sen jälkeen eriytyi. Tuli erikseen Hlebnikovin tutkimus, eli Hlebnikov vedenie, Guro-tutkimus, Guro-vedenie. Sulla oli tämä Mariengovo vedenie ja niin edelleen. Ne eriytyi omaksi alakseen. Ja kansainvälisissä konferensseissa tavattiin ja valtavasti kirjoja sekä lännessä että Venäjällä ilmestyi ja hyvin spesifejä. Kysytään tässä vaiheessa välillä Sofialta. Otitko sinä tämän tiedon vastaan semmoisesti spesifisesti lokeroituna ohjelmana jo, vai kuitenkin mahtuiko tuohon aikahaarukkaan 1917-1945 kuitenkin sitten moniulotteisempi tulokulma? Siis ehdottomasti liittyy moniulotteisempi tulokulma.
Ja mä haluaisin sanoa tässä näin niin kuin entisen opiskelijan perspektiivistä, kun sä kysyit tästä, että minkä takia modernismi, niin mä voin sanoa, että koska se on niin hauskaa, koska siellä on niin paljon kaikkea, mistä voi tehdä ja etsiä ja löytää ja seikkailla. Se on seikkailua puhtaan tekstin niin kuin joukossa, niin kuin Juri Lotman on huomauttanut, kulttuurisemiotikko. Mutta tosiaan siis vastauksena kysymykseesi, niin no, koska mulla on ollut aika selkeä perspektiivi, mitä mä haluan tehdä, eli emigranttitutkimus, niin siitä huolimatta tavallaan niin kuin Slavikan aineistot ja kokoelmat on tavallaan yksi osatekijä, että kaikki tavallaan liittyy kaikkeen niin kuin täällä ehdottomasti. Ja mä haluan tässä vaiheessa niin kuin, nostaa esille siis ehdottomasti Slavikan niin kuin, kirjastonhoitajat, joihin Natalia äsken tässä viittasi, että nimenomaan siis sekä tohtori Maria Vitnes että Vera Vulic, josta tosiaan tein graduni hänen transnationaalisesta tuotannostaan ja sotalyriikastaan 2019, että näin. Mutta tosiaan niin monipuolisuutta ja seikkailun halua täältä aineistoista kyllä ehdottomasti löytyy. Ja ehdottomasti myös monia eri kielialueita, että ollaan tästä tänään aamupäivällä ollaan puhuttu monikielisyydestä, niin mä haluaisin nostaa tässä, että monikielisyys myös slaavikielten näkökulmasta, ettei pelkästään Venäjä. Että täytyisi ottaa entistä enemmän huomioon myös muut slaavikielet ja myös Puola ja totta kai Ukraina. että noin, kiitos. Tomi, voisit ottaa mikrofonin siitä. Jos mä saan kysyä nyt vähän vielä lisäselvitystä, kiinnostaa tämä niin kuin kronologinen ikään kuin taso, mikä liittyy tähän avantgardismiin ja modernismiin. Että jos katsotaan siitä taaksepäin, 1800-luku se on ollut kuitenkin tämmöisen romaanin ja kirjallisten monumenttien vuosisata. Oliko romaani sillä tavalla niin jo pylväinä pystytetty, että siihen ei samalla tavalla ole tartuttu, vai pitäisikö meidän puhua vähän myös muista kirjallisuuden lajeista, slavikassa? 90-luku oli tietty aikakausi myös venäläisessä kirjallisuudessa, jolloin tietyllä tavalla tuo vuosikymmen sitten muodostaa eräänlaisen analogian 1920-luvulle. Eli siinä on havaittavissa ikään kuin samat tyylien kertautuminen ja Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen varsin ymmärrettävää on, että fragmentaarinen kerronta nousee pintaan. Eli jos puhutaan proosasta 90-luvulla, niin silloin on kysymys nimenomaan lyhytproosan eräänlaisesta kultakaudesta, tai siis novellistiikka on Venäjällä poikkeuksellisen suosittu kirjallisuuden laji, kun taas sitten välittömästi vuosituhannen vaihteeseen tultaessa niin esiin nousee nimenomaisesti runous. Ja runokoulukunnat, runosuuntaukset, runoilijat ja runokokoontumiset on erittäin aktiivista toimintaa venäläiskirjallisuudessa siitä sitten 2000-luvun ensimmäinen vuosikymmen tuonne vuoteen 2007 saakka, jolloin sinun peräänkuuluttamasi ja kaipaamasi proosa sitten nousee. Romaanitaide yhtäkkiä pamahtaa venäläisen kaunokirjallisuuden kenttään ja siitä lähtien romaani on taas ollut oikeastaan sitten määräävä laji. Natalia, ehkä sinulle voi tällaisen synteesimäisemmän kysymyksen esittää, että minkälaisessa ajallisessa kontekstissa näitä täytyy, voidaan ehkä palata vähän siihen vielä siihen avantgardenkin aikaan, koska nyt tässä Tomin vastaus juuri sisälsi sen ajatuksen, että ikään kuin ne kertautuvat ne teemat, ne kertautuvat ne kontrastit ja ne kertautuvat ne asetelmat myös, että mitä edellytetään, että samat ikään kuin tekstit voidaan ottaa uudestaan, ne tulevat uudestaan niin vahvasti esille. Mikä näitä ajallisia ympäristöjä yhdistää? Joo, siis taas kerran hyvä kysymys. Mä itse asiassa lisensiaatin työssä mä jouduin palaamaan ajassa taaksepäin, eli 1910-luvusta taaksepäin 1890-luvulle, 80-luvulle nimenomaan proosan kautta. En varsinaisesti romaaneja tutkien,
kollega Pesonen tutki proosaa, Andrei Bielin Peterburgia, mutta minä tutkin sen sijaan Bielin filosofisia ajatuksia. Ja niin kuin se taiteen ydin. Mikä on taiteen ydin? Tämä on hirveän laaja kysymys ja vaikea kysymys ja fenomenologinen kysymys. Ja täytyy sanoa, että vuosi oli kyllä 64 varmaan, kun tuolla Pohjoissalissa mikrofilmikoneella, hyvin ihan niin kuin Venäjän Kanal Dost, semmoista harmaata massaa oli. Ja yhtäkkiä mä näen Iskustva-lehden, 1919 ilmestynyt Iskustva-lehti, ja siinä Roman Jakobson. Oho, ajattelen minä. Ja otsikko Futurism. Ja nyt digitaaliaikana mä palasin siihen artikkeliin, joka on digitoituna olemassa tietysti. Ja mä tajusin, että hyvänen aika, se oli siinä. Mä sain siinä sen wow-ilmiön. Roman Jakobsonhan oli niin kuin vanhempaa perua, Prahan koulukuntaa ja niin edelleen, mutta hän oli alussa itse futurismipiireissä liikkui, ja tämä taiteen ydin, että mitä siinä oikein tavoitellaan. Ja mä tajusin, että koko aika on diskurssi fenomenologisen ja noumenologisen välillä. Näin yksinkertaista se oli. Eli toisin sanoen meidän havaintomaailman, mitä me havaitaan ja mikä tieto meidän pään läpi kulkee samalla. Hän ottaa esimerkkinä Jakobson ikoneja, miksi ikoneissa niin kuin sama hahmo kuvataan monissa eri asennoissa, elämäntilanteissa. Sehän on juuri tätä. Yritetään tavoittaa niin kuin sekä se, mitä me havaitsemme, että se, mitä me tiedämme ja mitä me haluamme kertoa. Tämä on oikein hyvä esimerkki tämmöistä heuristisesta löydöstä, jolloin lamppu syttyy oikein kirkkaana tuolla sisällä. Se syttyi Pohjois-Salissa. Mutta oliko ensimmäinen kerta vai oletko aikaisemmin kokenut saman Slavikassa? Mä en osaa sanoa, mikä järjestys niillä oli. Joko se oli Rozanovan tai sitten se oli tämä Pashutchina общественному вкусу, eli korvapuusti yleiselle maulle, joka oli siis säkkikankaaseen sidottu futuristinen manifesti. Siinä oli useita allekirjoittajia, mutta kolmesta itse asiassa, Kandinskista, Chlebnikovista ja Gurosta tuli ne, joita mä lopun elämää tutkin. Sofia, onko sulla vastaava kokemus tämmöistä löydöstä, josta edes Tomi ei ollut osannut kertoa tai varoittaa? Itse asiassa on. Kun mä tosiaan viimeistelin graduani tuolla Fennika-salissa, niin kävin läpi Bullicin kirjanvaihtoa ja Bullicin valokuvia ja hänen lehtileikkeitään. Ja hänellä oli yksi lehtileike Helsingin Sanomista vuodelta 1947. Ja sitten mä luin sen, se oli runoillan kritiikki. Sitten mä luin sen, että mä olin silleen, että jaha, sen kritiikin oli kirjoittanut mun isoisäni. Että se oli siinä vaiheessa aikamoinen elämys, että aha, vai niin. Ja hän tosiaan kuoli ennen syntymääni, että en ole häntä koskaan tavannut, mutta se oli tällainen niin kuin perhehistoriallisesti ja henkilökohtaisesti tärkeä hetki. Että näin. Jonkinlainen ympyrä sulkeutui Ehdottomasti Slavikan suojissa. Tomi, mikä tai mitkä ovat olleet sinun suuria löytöjä? No mä sanoisin tähän nyt ja tässä tilaisuudessa nimenomaan sen löydön, joka liittyy elimellisesti paitsi Slavikan kokoelmiin, jossa oikeastaan kontekstualisoin tämän ilmiön, ja niin tämä liittyy noihin Kansalliskirjaston valtaviin digitaalisiin aineistoihin, jotka on meidän ikään kuin välttämätön viitekehyksemme ja aivan korvaamaton materiaali. Siitä ikään kuin ikuinen kiitos Kansalliskirjastolle tästä sanomalehtimateriaalien digitoinnista, koska sieltä löytyi
hahmo, persoona nimeltä herra Crosswald, jonka väitettiin 1870-luvulla tehneen käännöksiä venäläisestä kirjallisuudesta suomeksi. Eli sanottiin, että hän on inkerin suomalainen kansakoulun opettaja Pietarista, joka käänsi Ivan Krylovin eläinsatuja suomeksi, käänsi sitten Pushkinia, Gogolia, Kancharovia ja niin edelleen, myös Turgenevia, ja väitettiin hänen osallistuneen Pushkinin muistomerkin julkistamistilaisuuteen Moskovassa kesällä 1880. Kerrottiin hänen osallistuneen Turkin sotaan vapaaehtoisena tarkka-ampujapataljoonan jäsenenä ja saapuneen sieltä tietenkin täysissä kunnossa ja lojaalina keisari alamaisena ja niin edelleen, kunnes sitten vähitellen suomalainen lehdistö alkoi kiinnittää tähän huomiota ja epäillä tämän todenperäisyyttä. Eli meidän tämmöinen valeuutisten resilienssi oli tuohon aikaan aivan toista luokkaa kuin tänä päivänä suomalaisella sanomalehdistöllä. Ja reagoitiin ja todettiin, että herra Crosswald on täyttä puppua. Häntä ei ole koskaan ollut olemassakaan, mistään ei koskaan löydetty hänen käännöksiään, hänen julkaisujaan eikä muitakaan tekeleitään. Häntä ei ollut koskaan olemassa. Ja tämän ilmiön rekonstruoiti sitten saattoi tehdä Slavikassa ja saattoi todeta sen, kuinka venäläiset tutkijat olivat sitten läjäpäin painuneet ja merkinneet bibliografioihinsa tämän herra Crosswaldin nimen ja todenneet ja päätyneet sitten luulemaan häntä todeksi. Ja paljastuu, että hän on propagandakampanja, joka aikanaan haluttiin, että venäläisen kirjallisuuden suomentamista on silloin, kun sitä ei todellisuudessa vielä ollut. Tomi, tämähän on tekoälyn tekosia ennen tekoälyä. Takautuvia asioitakin voi ilmeisesti löytää. Tullaan vähän yhteen yleisempään kysymykseen vielä. Tässä oli puhetta siitä, että opiskelijoille Tomin aikana vielä sanottiin, että älkää nyt ihmeessä menkö vielä sitten, että tässä on tämä ensin harjoituskirjasto tässä. Mutta tiedon etsimiseen, lukemiseen, kirjallisuuden lukemiseen ja sen käyttämiseen liittyy kuitenkin se tehtävä, että siitä pitää kertoa muille. Ja se on esimerkiksi yliopistomaailmassa semmoinen entistä enemmän esille nostettu tehtävä kanssa ihan lainsäädäntöä myöten. Nyt kysymys on se, että millä tavalla tällaiset löydöt ja uniikit kokoelmat, joilla on kansainvälisesti sosiaalistava verkostoja luova vaikutus, jolla on urakehityksen kannalta aivan valtava merkitys, niin millä tavalla tämä tieto, joka täältä löytyy, voisi olla kiinnostavaa myös suurelle yleisölle? Tiedän, että olette jokainen tehneet sillä saralla paljon, ja tämä on ehkä kohtuuton kysymys siltä kannalta, mutta siihen me joudutaan vastaamaan aina uudestaan ja uudestaan. Eli miksi suurta yleisöä voisi kiinnostaa tämä kaikki, mikä täällä on? Tietysti Suomessa ensinnäkin meillä on Yleisradio, televisio, suurin ja kaunein Helsingin Sanomat, jota kiitettävästi kyllä Pekka Pesonen toimii. Minäkin on ollut aika, jolloin minulla oli jopa pressikortti, Hesarin pressikortti, ja kirjoitin isoja artikkeleita näistä. Mutta nykyisin kulttuuri menee niin lujaa vauhtia, kaikki on hetkessä ohi. Olen myös Yleisradiossa pitänyt esitelmiä aikanaan, varmaan sinäkin olet ja Pekka. Eli kaikki me, jotka alalla toimimme, niin pyrimme kyllä. Ja Joensuussa toimiessani niin Karjalaiseen kirjoitin isoja artikkeleita. Pitää aina vaan työntyä kyynärpäät edellä ja tarjota. Mutta nykyisin ei oteta niin helposti artikkeleita enää kuin ennen. Sanoisin, että 80-luku oli ihanteellista lukua. Silloin sai palstatilaa. Sitten jos kaikki saa tietää, mitä kaikkea Slavikalla on tarjota, niin tutkijapaikat loppuu kesken ja meillä ei ole missä työskennellä, että ei pidä mennä
kertoma kyllä, mutta totta kai parhaamme mukaan olemme yrittäneet kertoa niin kuin kokoelmien just näistä arvokkuudesta. Tapio Pitkärannan kanssa kirjoitimme futuristien maailmankirjaan siitä just tästä avantgarde-kokoelmasta ja tällainen ikään kuin sen bibliografisen tiedon välittäminen ja etenkin tietysti sen aineiston, joka on digitoituna saatavilla, kaikkien saatavilla, niin siitä eteenpäin kertominen on asiallista, koska voivat selata omilta koneiltaan, eikä tarvitse tulla viemään meidän tutkijapaikkoja. Joo, haluaisin lisätä tähän, että sanoisin just, että kaikki aikakausijulkaisut, että idän tutkimus, Vietsin julkaisut, kaikki kirjallisuuden ja kulttuurin tutkimuksen vastaavat julkaisut, että sinne vaan niin kuin just artikkeleita ja esitelmiä, että just nimenomaan me, jotka ollaan aloittelemassa uraamme, niin just sellaista niin kuin monitieteistä, monipolvista rakenteita kunnioittavaa, mutta myös rikkovaa ja uudelleen tulkitsevaa niin kuin pöhinää niin sanotusti aineistojen ja slaavilaisten aineistojen kautta. Myös. Kenelle, Sofia, itse antaisit, jos joku tulisi kysymään sulta neuvoa, että nyt kuulemma on tällainen slavika olemassa, jonne kuulemma saa mennä, niin mihinkä neuvoisit tarttumaan ensin? Antaisitko jonkun vihjeen, että aloitapa tuosta? No mä vaan sanoisin lähinnä, että mene slavikaan ja nauti ja etsi. Että se mitä kiinnostut, se mistä olet kiinnostunut, niin löydät sen, mutta myös 10 000 muuta teosta. Ja tässä yksi yliaikainen asia, joka täytyy nyt myös nostaa myös esille, on selvästikin kirjaston henkilökunta. Kiitos kaikille henkilökunnalle koko paneelin puolesta siitä, että olette käytettävissä ja toivottavasti vielä seuraavat 100 vuotta. No, Tomilla tämä on ihan arkityötä, mihin täytyy tarttua, mitä suosittelet opiskelijoille, mutta ehkä Natalialle voi esittää tämän kysymyksen myös, että jos tulee aloitteleva opiskelija, väitöskirjatutkija, jolla on nyt ajatus siitä, että slavika voisi avata ikkunoita, niin mihin ohjaisit ensimmäisenä? Riippuu todella hänen aiheestaan. Omalta kohdaltani tietysti sen tutkimuksen valossa, mitä mä oon tehnyt, ja mä oon tehnyt tutkimusta siis paitsi modernismin, myöskin ensimmäisen aallon emigraation Vera Bulicin kanssa, ja sitten myöskin nämä aluetutkimuksen perifeeriset tekstit, joita jälkineuvostoliittolaisessa kontekstissa tutkin, niin kyllä niitäkin löytyy. Siis se riippuu aina tohtoriopiskelijasta, mä puhun nyt tohtoreista. Mutta jos mä laskeudun niin kuin, aineopiskelijoiden tasolle, niin Joensuun yliopistossa me pyrittiin järjestämään teematapahtumia. Ja esimerkiksi meillä oli kerran tämmöinen avantgarde-ilta, jolloin me järjestettiin Café Brajacea Sabaka, eli kulkukoira, joka oli pietarilainen kuuluisa avantgarde-kapakka. Pukeuduttiin sillä lailla, mikä nuorisoa kiinnosti tietysti, että 1800-luvun lopun pukuihin pukeuduttiin ja skandeerattiin runoja ja niin edelleen. Eli tätä kautta niin kuin tuoda heille vähäsen tätä intoa, koska niin kuin meidän oppiohjelmat, nehän on Bolognan Convention, mikä tämä nyt olikaan, niin koko aika supistuneet ja supistuneet, koko aika vähemmän ja vähemmän kirjallisuutta voivat lukea. Niin tämmöisen happeningin kautta me yritettiin järjestää. Joskus järjestettiin laskiaisriehaa ja mukana oli venäläisiä kansanrunoja ja niin edelleen. Että tällä tavalla laajennettiin heidän tietämystään. Kiitos. Meillä ohjelman merkitty aika alkaa lähestyä loppuaan. En tiedä, saammeko ylittää sen ehkä parilla minuutilla. Minulla on suuri houkutus oikeastaan nyt yleisön joukosta esittää kysymys Pekka Pesolle, Liisa Byklingille kanssa. Olisiko teillä joku sellainen muisto slavikaan ja nimenomaan kirjallisuuden tutkimukseen liittyen, jonka haluaisitte tässä nyt kertoa? Joo, liittyy yhteen henkilöön erityisesti. Siinä vaiheessa, kun mä rupesin tekemään gradua,
ja olin jotenkin löytänyt venäläisen modernismin ja lukenut Andrei Bielin Peterburg-romaani, josta sitten tuli 80 vuodeksi mun kohtaloni, josta mä sitten väittelin. Ja mä tulin tänne etsimään, että mitä kaikkea löytyy. Ja siinä mä kävin erilaisia hyllyjä läpi. Yhtäkkiä mun vieressäni seisoo semmoinen vanhempi rouvashenkilö, jonka mä kyllä tunsin. Se oli Maria Wignes, joka oli laitoksen dosentti, mutta hän ei siihen aikaan enää antanut siellä opetusta. No mitä te, nuori mies, nyt etsitte? Ja mä kerroin sitten, mitä mä teen. Sen jälkeen 3 tuntia me kiersimme Maria Wignesin kanssa hyllyjä. Ja hän sanoi, että tämä teidän täytyy ehdottomasti lukea, ja täällä on sitä, ja täällä on tätä, ja täällä on tätä 3. Ja semmoinen tämä laitos, missä nyt olemme parhaimmillaan, oli. Kaiken sen kirjallisuuden kautta, mitä täällä oli, jota tietysti venäläiset tulivat sieltä sitten, kun se oli mahdollista katsomaan. Ja tietysti sitten oli ihan oma paikkansa sen jälkeen, kun Slavika siirtyi muualle. Sehän nyt oli, Tomikin mainitsi, sehän nyt oli tämmöinen kontaktien tekopaikka samalla ja oppimisen paikka myöskin. Mutta täältä se lähti ja monenlaiset linkit. Kiitos. Oletko Liisa sanoa jotain? Kiitos. Mä olen siis Liisa Bückling, venäläisen teatterin tutkija. Kovasti toivon, että tulisi jälkipolvia tällä alalla, mutta hyvä tähän mennessä. Mä muistan hyvin lämpimästi tätä Slavikan yhtä päätytyöhuonetta, josta olimme Kirsti Ekosen, Natalia Vasmakovin, Richard Steitz oli siellä, koska se oli mulla hyvin pitkän aikaa, kun ryhdyin freelanceriksi. Se oli tämmöinen mun kotipesäni, johon mä aina palasin erilaisilta kaukomatkoilta ja lähimatkoilta. Ja muistan erityisen lämpimästi, liittyy Helsingin yliopiston historiaan, sen näkymän sieltä itäikkunasta, ja katsoin, leputin silmiäni Aleksanteri ensimmäisen rintakuvassa. Missä se onkaan nyt, saataisiko se tutkijoiden iloksi, että voisi taas joku leputtaa silmiään siinä. Mutta aivan ainutlaatuiset kokoelmat ja myöskin teatteriperiodika on aivan ainutlaatuisen hieno, auttoi minua, kun kirjoitin Helsingin venäläisen teatterin historiaa. Ja mainitsen nyt erittäin kiitollisena nykyiset kirjastonhoitajat, jotka tilaavat edelleenkin uusia kirjoja tuolta kiertoteitse Venäjältä. Että kiitoksia Slavikalle ja hyvää tulevaisuutta. Kiitos. Loppusanaksi voi sanoa, että Aleksanteri ensimmäinen on paikallaan Helsingin yliopiston päärakennuksen entisellä piha-alueella, joka on nyt katettu. Siellä hän on, ja Slavika on omalla paikallaan myös hyvissä kantimissa. Kiitos panelisteille oikein kiinnostavasta keskustelusta ja kiitos yleisölle myös.